Tervehdys taas kaikille. Mä oon Sametti. Mä oon Musta Orkidea-blogin kirjoittaja. Nyt edellisellä videolla mä mainitsin, että sukupuolikysymyksessä identiteetti on irrelevantti. Ja nyt tällä videolla mä haluan pikkasen avata sitä, että mitä mä tarkoitan tuolla. Koska nykyään toi identiteetti on ihan kauhean iso kysymys ja niin kuin nimenomaan identiteettiä pidetään ihan kauhean tärkeänä kysymyksenä. Eli identiteetti on sukupuolikysymyksessä irrelevantti, koska identiteetti ei vaikuta fyysiseen olemiseen. Eli sukupuoli on henkilön lisääntymisbiologinen ominaisuus, joka on osa fyysistä muuttumatonta todellisuutta. Ja nyt sukupuolen fyysinen ja muuttumaton luonne on ihan täysin kiistaton. Ja sitä ei voi valita, eikä sitä voi muuttaa. Vähän samaan tapaan kuin mä en voi valita enkä muuttaa sitä, että mä oon valkoihonen, tai että mä oon suomalainen, tai että mä oon tietyn pituinen, tai että mulla on tietyn väriset hiukset. Ja nyt se, että mä oon fyysisesti nainen, niin asettaa mun olemiselle tietyt rajat ja raamit. Ja nämä rajat ja raamit määrittelee mun todellisuutta aika paljon. Ja nyt se, että mitä nämä raamit on, niin niistä monet nyt liittyy ihan suoraan siihen, että minkälainen keho mulla on. Et esimerkiksi, että minkä pituinen mä oon, mikä fyysinen voima mulla on. Ja se, että mä oon fyysisesti nainen, niin tarkoittaa sitä, että mä en voi olla fyysisesti semmosissa mittasuhteissa, missä mies voisi olla. Mä en esimerkiksi voi koskaan olla niin lihaksikas kuin mitä mies voisi olla. Ja lisäksi mulla on semmosia ominaisuuksia, joita miehellä ei ole, tai no mulla oli esimerkiksi lisääntymisbiologisia ominaisuuksia. Mutta mulla ei ole niitä enää, koska mä oon käynyt leikkauksissa, jotka on nyt estänyt tämän, mutta joka tapauksessa. Kun taas sitten mä en voi saada semmosia ominaisuuksia, joita miehillä taas on. Ja no sitten muita rajoja, mitä on, niin mä oon henkisestikin toisenlainen kuin miehet. Ja nyt mun identiteetti ei vaikuta näihin asioihin. Et mun identiteetti on psykologinen kysymys. Ja se, että minkä takia mulla on ollut identiteettiongelmia, niin on psykologinen kysymys. Ja mun identiteettiongelmat liittyy kiinteästi siihen, että mä oon outonainen. Et mä oon koko ikäni niin ollut monilla tavoilla muista tytöistä ja naisista poikkeava. Et mä en oo siis ihan pikku penskasta lähtien, niin mä en ole kokenut, että mulla olisi muiden tyttöjen kanssa oikeastaan yhtään mitään yhteistä. Ja nyt näin vanhemman iällä totta kai siis, että mulla ei ole muiden naisten kanssa oikein mitään yhteistä. Että se, että minkälaisista asioista mä oon kiinnostunut, mistä mä haluaisin puhua, miten mä reagoin eri tilanteissa, minkälainen persoona mä oon, niin mulla on tosi paljon niin eroavaisuuksia keskivertonaisiin. Et jos mä oon jossakin tyttöporukassa, niin kyllä mulla on tosi nopeasti semmoinen olo, että niinku, mitä mä teen täällä. Et mä oon ihan toiselta planeetalta. Kun taas sitten miesten kanssa, niin mulla jotenkin klikkaa paljon helpommin. Et meillä on, me löydetään jotenkin paljon helpommin semmoinen yhteinen kieli. Ja löytyy helposti yhteisiä kiinnostuksen kohteita, yhteisiä asenteita ja tämmöistä. No mutta et vaikka mä oon kummallinen nainen, niin mä oon silti nainen. Nyt sen jälkeen, kun mä rupesin detransitioitumaan, niin mä oon käynyt juttelemassa useammalle ammattilaiselle. Ja multa on parikin kertaa kysytty, että no onko mä nyt niin kuin nykyään muun sukupuolinen. Ja vastaus on, että no en todellakaan ole muun sukupuolinen. Että mä en voi sietää koko muun sukupuolisuuden käsitettä. No mikä mun identiteetti nyt sitten on? Ja mä en oikein osaa vastata tohon, että mä vaan niin kuin lakkasin ajattelemasta sukupuoli-identiteettikysymyksiä. En mä nyt jotenkin vieläkään niin kuin osaa sanoa, että mä koen olevani nainen, vaan mä olen nainen. Mä tiedän, että mä olen nainen. Ja ne on kaksi ihan eri asiaa. Et sukupuolessa ei ole kyse siitä, että mitä mä koen olevani, vaan sitä, että mitä mä oon. Ja nyt se, että mihin mä oon nyt sitten sen sijaan viime aikoina keskittynyt, niin on mun oman persoonan löytäminen. Et mä oon nyt halunnut ajatella niin, että mä oon
persona, joka nyt vaan sattuu olemaan nainen. Eli mä oon persona, joka on naisen kehossa. Mä oon naisen fysiologialla varustettu persona. Sen sijaan, että mä käytän ihan täysin turhaan energiaa niin sukupuoli-identiteetin pohtimiseen, niin mä oon vaan pyrkinyt hyväksymään mun fyysisen todellisuuden ja ne fyysisen todellisuuden asettamat rajat ja keskittynyt löytämään yhteyden siihen, että kuka mä mun sisimmässäni olen. Ja nyt sillä sisimmällä mä nyt tarkoitan löytämistä, niin kuin kosketuksen löytämistä mun persoonaan. Siihen, että kuka ihminen mä oon. Mikä ihminen mä oon. Et mulla on koko, tai no, pidemmän aikaa ollut aika paljon ongelmia, jotka liittyy nimenomaan siihen, että minkälainen ihminen mä oon. Et ne ei ole niinkään niin kuin mun sukupuoleen liittyviä asioita. Ja nyt mä oon niin kuin yrittänyt keskittyä siihen, että mä pystyisin hyväksymään itseni. Hyväksymään mun persoonan sellaisena kuin se on. Et mä oon outo ihminen, friikki ihminen, kummallinen ihminen. Ja se on niin kun yksi mun elämän kaikista isoimmista kipukohdista. Et on vaikeaa olla erilainen. Ihan mistä tahansa syystä. Ja mulla on aika paljon syitä olla erilainen. Ja nyt niin kuin se on se asia, jonka hyväksymistä mun tässä nyt pitää työstää. Mutta kiitos kun katsoitte. Jatketaan tästä. Hyvää päivänjatkoa.